veljet ja siskot, perheet ja ystävät, tutut ja tuntemattomat. Ensiksi haluan kiittää kaikkia täältä tuestanne, oli se täällä tai sitten se oli internetin ja median taisteluareenalla. Tämä tosiaan on informaatiosota. Olemme täällä kolmatta kertaa vastustamassa sionistien tekemää kansanmurhaa Gazaa vastaan ja sotarikoksia. Kohta märtyyrien uhriluku likkoo jo 1000. Muutamassa päivässä se menee, jos tää jatkuu näin. Ja yli 5000 vakavasti loukkaantunutta. He sanovat tappavansa terroristeja, vaikka ovat itse terroristeja. Maailma todistaa, kuinka he systemaattisesti tähtäävät ja kohdistavat iskunsa lapsiin. Kysyn, olivatko lapset, jotka pelasivat jalkapalloa rannalla terroristeja? Vai olivatko lapset, jotka grillas kalaa katolla lapsia? Oliko toisessa päivänä YK räjäytetty koulu, YK:n koulu, jossa kuoli yli 20 lasta ja media väittää vain 15 ihmistä, eikä mainitse, että ovat lapsia? Olivatko he terroristeja? Ei! Ei kukaan niistä ollut terroristi. Israel perustettiin terrorismilla 1947. Ja Israel on nyt ylläpidetty valtioterrorilla edelleen. Valtamedian... Valtamedian otsikot mainostavat kovasti sionistien väitöksiä vastarinnan ihmiskilvistä. Ja todistamme itse TV:stä, kuinka nämä niin kutsutut ihmiskilvet koostuvat vapaaehtoisista aktivisteista, oli ne länsimaalaisia tai täkäläisiä. Siellä suojaavat sairaaloja. Ja myöskin todistamme, kuinka pommittavat sairaaloja, joissa on avustustyöntekijöitä, lääkäreitä, lapsia ja siviilejä. Muutamassa viikossa palestiinalaislapsia on murhattu enemmän kuin vapaustaistelijoita. Ja silti he sanovat tappavansa terroristeja. He siirtävät vastarintaa näistä melkein 1000 kuolemasta murhatusta, vaikka he omiin luodin ne tekevätkin. Eilen Maikkari 10 uutisissa haastateltiin maan puolustuskorkeakoulun strategialaitoksen tutkijaa Antti Parosta, niin sanotusti asiantuntijana. Se kyllä huvitti. Ja vaikka hän selkeästi sanoi, ettei ole mitään todisteita niin kutsutusta ihmiskilvistä, sanoi hän sen olevan loogista Hamasille. Perustuen mihin, kysyn minä? Ei Hamas eikä minkään muodon vastarinta tule lopettamaan vastarinta, oli se rauhanomainen tai ei. Myöskin eilen haastattelussa Antti Paronen sanoi, että mahdollisesta tulitauosta Hamas nuolee haavojaan. Totuus on se, että kansalaiset nuolee haavojaan, siviilit nuolevat haavojaan. Tänään alkoi tulitauko ja heti aamusta mitä siellä tulitauolla tapahtuu? Meidän perheet, äidit ja isät kaivavat ruumiita raunioiden alta. Se on sen haavojen nuolemista. Ei vastarintataistelijat, ei vapaustaistelijat, vaan kansa on se, joka kärsii tässä näin. Kenen tuoksi, koska Israelin terroristit tekevät terroria edelleen. Me nähdään, kuinka ruumis toisensa jälkeen aamusta asti kaivettu raunioiden alta, marttuuri tulee toisensa jälkeen. Ja viestimme on koko maailmalle. Emme pysähdy missään. Emme lopeta koskaan. Emme lopeta vastarintaa. Emmekä polvistu kenellekään, vaikka tekisitte meille mitä tahansa. Vala närkää illa lillää. Ja vielä viimeiseksi mä haluan sanoa, tää taulu on jäänyt sionistien mielenosoituksesta, joka oli toissa päivänä täällä näin. En tiedä eikä kiinnosta mitä se tarkoittaa, mutta sillä on yksi tehtävä. Tää on! Ja niin on! Ja vielä englanniksi mä sanon yhden hienoimman lauseista, mitä mä kuulin yhden hienommista vastarintataistelijasta, mitä meillä on koskaan ollut. Resistance in Palestine will continue until the final liberation of all Palestinian lands, from the river to the sea. And every time you murder one of us, there will arise 1,001 for him. Yeah. Resistance is not terrorism. Resistance has never been terrorism. Zionism is terrorism!
Mä kiitän teitä kaikkia, ja jos joku haluaa vielä pitää puheen, tervetuloa, ja loppupuheen voi myös pitää siellä lähetystö, sionisti lähetystöön edessä. Lähetään täältä rauhallisesti järjestäytyneenä ja tosi hiljaa, ja viestimme on selkeä koko maailmalle. Ja me tullaan olemaan, jos tää tilanne jatkuu Gazassa, tullaan olemaan joka lauantai täällä näin. Joka lauantai. Ja me ollaan järjestämässä kaikki, jotka haluaa tukea meidän organisoitava järjestelmällisesti. Meidän alkava kampanjoida tätä yhdessä, tehdä kaunisiin lehtisiin. Kauniita pikkulehtisiin, missä on tietoja, faktatietoja Israelin sotarikoksista ja terroristista. Ja kampanjoida ympäri Suomea. Kaikki yhdessä. Down, down, Israel!